Sä et oo... En mä uskalla. Tää. Safe. Koska mä rakastan gyosoa, niin mä uskallan ehkä ottaa tän. Safe. Butter chicken. Safe. Creamy tom yum. Safe. Safe. Sweet chili chicken teriyaki. Toi on kyllä hyvä, mut safe. Safe. Pad capra. Safe. Ruskeakube. Safe. Safe. Mä mietin, että sä et varmaan ottais tota jälkkäriä tosta. Pöydän ainoa jälkkäri. Mango sticky rice spring rolls. Mä otin sen. Hei, oliks tää sun? Tää oli mun. Mikä oli sun? Tää. Tiedätkö sä mitä? No. Sä joudut syömään chilin. Chilin. Okei. Okay. Hyvä.